Sitten vaihdetaan aihetta. Mennään tuohon polttoon, mikä tässä nyt on varmaan ollut se kuumin keskustelun aihe viime vuosina, että saako sitä polttaa ja saahan sitä polttaa ja mitkä ne on ne normit ja kuka sitä voi polttaa. Ja lainsäädäntö on siinä vähän muuttumassa ja Rinteen Sami ympäristöministeriöstä kertoo nyt viimeisimmät kuulumiset. Kiitos puheenjohtaja ja hyvää iltapäivää. Kiitos kutsusta. Mun tehtävät tuolla ministeriössä lähinnä liittyy teollisuusasioihin ja energiantuotantoon, että tämmöisestä niin kuin hevostaloudesta ja lannan käsittelystä sinänsä mä en hirveästi mitään tiedä, että tämä on ollut ihan mielenkiintoista. Helmet-hankkeen sivulta uskoakseni löytyy viime keväällä nauhoitettu semmoinen reilun 10 minuutin video, missä mä rauhallisella ja vakuuttavalla äänellä kerron, että missä tällä hetkellä mennään, ja tämä on ehkä siihen nyt semmoinen vähän päivitys samoista aiheista. No niin, eli EU:ssa hyväksyttiin tämmöinen asetusmuutos, sillä asetuksella aika hirveän pitkä nimi, että mä puhun nyt vain EU-asetuksesta. Tuolla ihan viimeisellä dialla on sitten linkkejä näihin eri lainsäädäntöihin. Niin. Eli EU-asetusmuutos hyväksyttiin viime tammikuussa. Ja se astui voimaan tuossa nyt elokuun alussa. Ja tämä EU-asetus on siis sellainen, että se koskee kaikkia EU-jäsenmaita ja on suoraan niin kuin velvoittavaa lainsäädäntöä, että se on nyt Suomessakin niin kuin suoraan voimassa olevaa. Ja sen myötä siis tämmöinen tuotantoeläinten lannan poltto, hevonen katsotaan tuotantoeläimeksi, niin jos se tapahtuu korkeintaan 50 megawatin energiantuotantoyksikössä, niin se ei vaadi tämmöistä ympäristölupaa, missä määräykset annetaan jätteen polttolainsäädännön mukaisesti. Eli se keventää sitä merkittävästi. Jätteen polttoasetushan on aika yksityiskohtaista tämmöistä polttoa koskevaa lainsäädäntöä ja aika tiukkaa myös. Erityisesti voitaisiin mainita, että nämä jatkuvat tuommoiset päästömittaukset, mitä jätteen polttolainsäädäntö edellyttää, että ne on aika huikean kalliita. Että se on niin kuin voimalaitos koko luokan tavaraa oikeastaan, tämä lainsäädäntö. No niin, no sitä ei siis enää tarvitse noudattaa, mutta sitten sitä EU-asetuksessa on kumminkin annettu tiettyjä määräyksiä, mitä on noudatettava. Käydään niitä tuossa vielä myöhemmin läpi. Niin ja sellainen tosiaan tarkennus vielä, että siis minkä tulen sanomaan kyllä tämän esityksen aikana vielä uudestaankin, mutta siis EU-asetus on tullut voimaan ja sen mukaan saa toimia, mutta sitten siinä EU-asetuksessa on tiettyjä poikkeuksia, tämmöisiä kansallisesti voidaan antaa tiettyjä helpotuksia. Me tullaan antamaan ne, mutta ne vaatii lainsäädännön muutosta ja lainsäädännön muutokset kestää sen takia muun muassa, että ne pitää viedä eduskuntaan ja niistä pitää tehdä sitä ennen vaikutusarvioinnit ja muuta. Et se on oma prosessinsa, mikä kestää. Näihin muutoksiin ei riitä asetus. Nyt mä en näe tuosta omalta ruudulta, hypinkö mä liikaa. Okei. Hiukan näistä, että minkälaisia viranomaishyväksyntiä tämmöinen lannan poltto sitten edellyttää. No pääsääntöisesti se vaatii kunnan eläinlääkärin hyväksynnän. Me tullaan tekemään semmoisia, tai maa- ja metsätalousministeriö tulee tekemään. Sanotaan voimalaitos koko luokan kattiloissa, niin sitten se on aika turha sen kunnan eläinlääkärin mennä sinne katsomaan. Että se on niinku tämmöisen eläintautien torjuntaan liittyvää muun muassa. Että se on niinku pienemmässä koko luokassa, jos poltetaan hevosen lantaa, niin silloin kunnan eläinlääkärin hyväksyntä tarvitaan. No, sitten tämmöinen lantaa polttava kattila, niin se katsotaan ihan niin kuin ihan niin kuin miksi tahansa muuskin normaali energiantuotantoyksikkö. Ja energiantuotantoyksiköt saattaa edellyttää kunnan ympäristöviranomaisen tekemään rekisteröinnin, tai sitten se saattaa edellyttää kunnan pääasiassa kunnan ympäristöviranomaisen ympäristöluvan. Jossain harvoissa tapauksissa aluehallintoviraston ympäristöluvan.
No, tähän liittyy tiettyä tapauskohtaisuutta, että mä en pysty teille niin kuin ihan niin kuin sanomaan, että näin se menee aina. Mutta tota noin, pääsääntöjä on sellaisia, että se on rekisteröitävä se kattila, jos polttoaineteho on vähintään 5 megawattia, eli vähintään 5000 kilowattia. Se on jo, se ei ole enää mun mielestä ehkä mikään tilaluokan kattila, että se on jo vähän isompi. Ja tuota, mutta sitten jossain tapauksissa niin myös tämmöiset 1-5 megawattiset kattilat saattaa edellyttää rekisteröintiä. Ja ympäristölupa on sitten vähän tämmöinen, sanoisiko nyt järeempi. Ja pääsääntöisesti se edellytetään vasta sitten, kun kattilan polttoaineteho on vähintään 20 megawattia. Mutta siinäkin on tiettyjä poikkeuksia, esimerkiksi jos se sijaitsee pohjavesialueella, tai jos kattila liittyy tämmöisen niin sanotun direktiivilaitoksen toimintaan. No, direktiivilaitos on semmoinen iso laitos, ja tota noin, ne vaatii aluehallintoviraston ympäristöluvan, että jos teidän tilalla on aluehallintoviraston ympäristölupa, niin silloin se on direktiivilaitos. Mä käyn seuraavalla dialla sitten läpi, että minkälaisia vaatimuksia sieltä EU-asetuksesta lannan poltolle tulee, mutta tässä on sitten mainittu, että jos, kun se on siis ihan normaali energiantuotantolaitos sitten kuin muutkin lantaa polttava kattila, niin se saattaa joutua noudattamaan tämmöistä niin sanottua PIPO-asetusta. Se tulee pienistä polttolaitoksista, se lyhenne, se on tämmöinen yleisesti käytetty termi tästä asetuksesta. Ja PIPO-asetusta on noudatettava silloin, jos kattilan polttoaineteho on vähintään 5 megawattia. Mutta tota noin, taas 1-5 megawattisetkin saattaa joutua noudattamaan PIPO-asetusta, jos siellä samalla laitosalueella on muita kattiloita, niin että niiden kokonaispolttoaineteho menee yli sen 5 megawatin, tai sitten jos tämä kattila on osa muutoin ympäristöluvan varasta toimintaa. Ja tässä kohtaa on hyvä mainita, että tätä PIPO-asetusta ollaan päivittämässä, että niin tulevaisuuteen päin kun mennään, niin jossain kohtaa kaikki vähintään 1 megawattiset kattilat tulee olemaan tämän PIPO-asetuksen piirissä viimeistään 2030. Mä en mene niihin PIPO-asetuksessa oleviin vaatimuksiin, nyt se menee liian monimutkaiseksi muuten tämä esitys, mutta tota noin, tässä on näitä EU-asetuksen vaatimuksia, polton näkökulmasta ehkä merkityksellisimpiä vaatimuksia lannan poltolle. Siinä on päästöraja-arvot, ne on tässä esitetty 6% happipitoisuudessa. Me ollaan siitä joskus tästä EU-asetuksen hyväksynnästä annettu tiedote tammikuussa, ja siinä on erinäköiset päästöraja-arvot, mutta se johtuu vain siitä, että ne on ilmoitettu eri happipitoisuudessa. Ne tarkoittaa ihan sama asia. Päästömittaukset on tehtävä vähintään kerran vuodessa hiukkasille ja typeoksideille. Lisäksi päästömittaukset on tehtävä rikkidioksidille, mutta rikkidioksidin osalta on mahdollista tehdä ne myös laskennallisesti tämä arvioida nämä päästöt. Sen pystyy tekemään, jos tietää, että mikä on polttoaineen rikkipitoisuus. No sitten tällainen vaatimus on, että savukaasujen lämpötila siinä poltossa on oltava vähintään 2 sekuntia 850 astetta. Se on no, mitä isompi kattila on, niin sitä helpompi tämä on saavuttaa, sanotaan nyt vaikka näin. Ja sitten siinä on oltava kattilassa lisäpoltti, millä varmistetaan sitten tämä polttolämpötilan pysyvyys käynnistystä ja pysäytystoimien aikana, ja lisäksi tätä lämpötilaa on sitten mitattava ja mittaukset tallennettava ja esitettävä sille, että viranomainen voi tulla tarkistamaan, että se polttolämpötila on riittävä. Sellainen juttu vielä noista päästömittauksista, että niitä ei siis pysty itse tekemään, että ne vaatii ammattilaisen laitteet ja koulutuksen siihen, että konsultti käytännössä paikalle tai tämmöinen mittausammattilainen. No sitten oli mainintaa, että tämä EU-asetus mahdollistaa tällaisia tiettyjä kansallisia poikkeuksia, mitkä me tullaan siis antamaan, mutta nämä on niitä, mitkä vaatii lakimuutoksia
ennen kuin ne saadaan voimaan. Eli näitä ei voi vielä hyödyntää. No, jos on tämmöinen pienempi kattila, korkeintaan 5 megawattinen, niin hiukkaspäästöraja-arvo oli edellisen dian taulukossa niin 15 milligrammaa, niin näille tullaan antamaan hiukkasraja-arvoksi 75 milligrammaa, että huomattavasti kevyempi hiukkasraja-arvo. Sitten oli maininta tästä 850 asteesta ja 2 sekunnin viipymäajasta. Niihin tämmöiset elokuun alussa toiminnassa olleet kattilat niin tulee saamaan 6 vuoden siirtymäajan. Eli sitä ei tarvitse 6 vuoteen noudattaa. Siinä voi kokeilla, että miten se oman kattilan pelittää. Uusille kattiloille tuon jälkeen käyttöönotettavilla, niin sitä siirtymäaikaa ei tule. No, sitten on tämmöinen ehkä hyvä kuriositeetti poikkeus siellä asetuksessa, että jos on tämmöinen 500 kilowatin kattila, niin siellä voidaan lanta sitten syöttää polttokammioon käsin. Mun käsittääkseni tämä oli ruotsalaisten vaatimus tähän asetukseen. Ja sitten tämmöinen päästörajarvoihin olennaisesti liittyvä helpotus on myös se, että meillä on mahdollisuus kun lantahan nyt hyvin harvoin tai tuskin koskaan pystyy polttaa sellaisenaan, se on hyvin märkää, että se vaatii tukipolttoaineen on sitten. Ja tosiaan niin näitä poikkeuksia pystyy hyödyntämään vasta sitten, kun saadaan ne lainsäädännöt kuntoon ja meillä on tavoite, että ensi vuoden alkupuolella ne olisi valmiina. Tämä näkyy nyt ehkä vähän huonosti ja ehkä nyt näihin lukuarvoihin sinänsä ei kannata kiinnittää niin paljon huomiota, koska ne on vähän tapauskohtaisia riippuen sen kattilan koosta ja muista polttoaineista, koska se kattila on otettu käyttöön esimerkiksi. Niin tässä on nyt tämmöinen alle 5 megawatin kattila vuonna 2012 käyttöön otettu, missä 15% polttoaineista olisi kuivikelantaa ja loput olisi puuhaketta. Niin siellä on hiukkaset, typenoksidit ja rikkidioksidipäästöraja-arvot tuossa rinnan. Ja noi siniset on niitä EU-asetuksesta tulevia päästöraja-arvoja. Sitten noi punaiset on meidän niinku sille tukipolttoaineelle meidän kansallisesta lainsäädännöstä, PIPO-asetuksesta tulevia päästöraja-arvoja. Ja nyt sillä laskentakaavalla on sitten, se on niinku painotettu keskiarvo näiden välillä, että mitä vähemmän sitä lantaa on, niin sitä lähempänä ne päästöraja-arvot on sen niin kuin puhtaan puun päästöraja-arvoja. Ja mitä enemmän sitä lantaa on, niin sitä lähempänä se monipolttoaineen yksikön raja-arvot on sitä lannan noita sinisiä raja-arvoja. Mutta tuollaisella 15% osuudella niin aika lähellä ollaan sitä tukipolttoaineen raja-arvoja. No, tätä en ajatellut sen tarkemmin käydä läpi. Tässä on lueteltu näitä asiaan liittyvää lainsäädäntöä. Siinä on linkit, että tämä esitys varmaan tulee tuonne Helmetin sivuille, niin sieltä voi sitten niihin tarkemmin tutustua. Ja tämä on mun viimeinen dia. Et jos teillä on jotain kysymyksiä, niin voin yrittää niihin vastata. Ehkä voisin tässä kohtaa vielä sen todeta, että sen lisäksi, että lanta on kosteita, mikä tuo niin kuin omat haasteensa poltolle, niin siinä on niin kuin hyvä tiedostaa, että siinä lannassa on esimerkiksi klooria, mikä sitten saattaa aiheuttaa siellä kattilassa syöpymistä. Että nämä on, niin kuin oltava, nämä on niin kuin hyvä olla tiedossa ja selvittää, ennen kuin alkaa sitä polttamaan.